Hän jäi viidenneksi, näin voidaan hänen kohdalla sanoa. Hän on maailmankapissa tällä hetkellä kakkosena. Ja nyt hän saa sieltä hyppyluvan. Andreas Kofler myötäistä hänellekin. Mikään ei ole siis muuttunut. Katsotaan, miten tuulettavat pyörittää. Pahannäköisesti. Huhujakkaa. En tarkoittanut tuossa, kun aikaisemmin puhuin, että olisi kiva nähdä Pointnerin ilme, mitä tapahtuu, jos Kofler-Morgenstern-kaksikko joutuu kärsijän rooliin, mutta katsokaapa tätä. Pulssi nousi selostuskopissa aika reippaasti. Voin kertoa, että nousi pikkaisen pulssi varmasti Koflerillakin. Katsokaa tässä vielä siellä aika reilu sivu tuuli ja katsokaa, kuinka se tarttuu tuonne oikean puoleisen suksen ulkopintaan. Ja silloin meinaa kaatua mies jo kylelleen tuolla ja hirvittävät lapajättiläiset. Siinä oli Koflerin mäkiviikko. Niin, ja ikävä tietysti repiä positiivisia asioita kaverin epäonnesta, mutta toivottavasti tämä nyt hitusen lohduttaa Matti Hautamäkeä. Niin, nimittäin ainakin saa aikaan tuomarilavalla nyt, tai valmentajalavalla ja jyrylavoilla vähän niin kuin mitäpä luulet, lisää. Mitä Pointner tekee tällä hetkellä? Luulen, että siellä ei ystävällismielistä koputtelua tapahdu Walter Hofferin harteille. Joo, siellä on pikavalinnalla otettu ykkösestä Hofer jo ensiksi siihen pikkuun puhelinaudienssiin. Katsokaapa nyt tätä. Tässä on kuitenkin tekijämies kyseessä. Ei Kofler ole ensimmäistä kertaa. Täällä kato, sivutuuli tarttuu ja puhaltaa tuon vasemman suksen alta pois kokonaan. Tarttuu oikean suksen tuonne yläpäällipuolelle. Ja hyvin lähellä on se, että ei voltti tuosta ole seurauksena, mutta taitava kaveri kyseessä ja vielä pystyy itsensä työni. Ei ole mukana toisella kierroksella Kofler, mikäli toinen kierros hypätään. Se on loppiainen kohta ovella, kun täällä vielä ollaan. Ja tämä mies pakoilee Pointneria parhaan kykyssä mukaan. Eikä, ja sieltä tulee, kato. Sieltä ampui muuten aika miehekkäästi muuten siihen jutulle. Eikä ollut mun mielestä Pointneri mitenkään hymyssä tullut. Ei ollut.